Lesken robot. Temppelissä käy kova kuhina, pääsiäinen on lähellä ja ihmiset haluavat uhrata lahjoja Jumalan kunniaksi. Myös Jeesus on paikalla ja katselee monien muiden tavoin, mitä uhria kun ympärillä tapahtuu. 10 hopearahaa, 20 hopearahaa, kuuluttavat papit rahojen kilahtaessa kirstuun. Ihmiset ihastelevat ja vertailevat äänen varakkaiden ylimysten antamia suuria lahjoituksia. Vuoron tulee köyhälleski. Hän kaivaa pussinsa pohjalta ainoat rahansa. Leski laskee rahat nöyrällä uhriarkkuun ja poistuu paikalle. 2 ropoa. Kuinka noloa, naureskelevat ihmiset ääneen. Silloin Jeesus kutsuu opetuslapset luokseen. Hän katsoo vakavasti ympärillään olevia ihmisiä ja sanoo heille: totisesti tämä köyhä leski lahjoitti arkkuun enemmän kuin yksikään toinen. Te kaikki muut annatte lihistanne. Hän kaiken, minkä omisti. Jeesus opetti, että kaikkien täytyy olla aina tasa-arvoisia, myös pappien, mutta papit eivät kuunnelleet Jeesusta. Leski sanoi: minä nyt tästä taidan lähteä. Ei, sinä voit lähteä, leski. Minä käyn vielä hakemassa rikkaan miehen takaisin. Hei, mutta papit, minne te olette menossa? Tulkaa heti takaisin, en antanut lupaa teille lähteä. Pysähtykää, olkaa kilttejä. Mutta papit eivät pysähtyneet. Jeesus jäi odottamaan temppelin keskelle, kunnes. Jeesus odotti ja odotti, kunnes hän lopulta kyllästyi odottamiseen. Hän haki papin. Pappi katsoi häntä viattomana ja karkasi. Jeesus lähti perään. Hän ei sietänyt sitä, että joku ei tunnustanut syntejänsä, vaikka Jeesus antoi mahdollisuuden tehdä sen hänen itsensä, hänen, Jeesuksen edessä. Sitten rikas mies tuli ja aikoi lahjoittaa lisää rahaa, mutta Jeesus, kun näki hänet, hän lähti rikkaan miehen perään. Rikas mies oli juuri lähtemässä karkuun, mutta totesi, ettei siinä ollut mitään järkeä. Nyt hän oli jäänyt kiinni, eikä ollut mitään järkeä lähteä pois. Sitten Jeesus oli juuri avassaan suunta, ja sitten se kuului. Alkoi hirveä sanansoitto. Kaikki rupesivat riitelemään. Jeesus kysyi: miksi lähditte karkuun, kun sanoin, että tulkaa takaisin? Toinen papeskeli ärtyisesti: nämä ovat minun rahojeni, aion viedä nämä Jeesus Kristukselle. Sitten Jeesus katsoi häntä: tiedätkö, kuka minä olen? Minä olen juuri Jeesus Kristus. Rikas mies lähti pakoon, koska hän tiesi, että Jeesuksella on mahtavia voimia. Sitten leski mielesi tulla takaisin. Jeesus näki hänet ja sanoi: leski, tule takaisin. Hyvä on, minä tulen, jos sinä kerran haluat. Sitten papit pyysivät nöyrästi anteeksi leskeltä. Leski sanoi: Saatte anteeksi. Mitäpäs tuosta, mutta saanko ne 2 kolikkoa takaisin? papit sanoivat, että hän saisi korvaukseksi vielä vähän enemmänkin rahaa, koska hänellä menee niin huonosti. Ensimmäistä kertaa leski juoksi ja hurrasi pitkästä aikaa. Ja niin kaikki oli taas kunnossa. Rikas mieskin tuli pyytelemään anteeksi huonoa käytöstään. Anteeksi leski. En minä voinut tietää, että ne olivat ainoa. Ja arkku laitettiin kiinni. Kuului narahdus, kun arkku laitettiin kiinni. Ja niin kaikki olivat onnellisia. Tarina loppui tähän.